Hauska ja jännittävä seikkailu odottaa. Katso tarina ja liity mukaan mysteeriin Tarina taikassa. Seikkailijat lähestyvät kimaltelevaa vesiputousta, joka on täynnä taikuutta ja mahdollisuuksia heidän sydämensä lyövät innokkaasti. Ystävät seisovat salaperäisen luolan edessä, heidän silmissään seikkailun kipinä ja huumaava jännitys. Luolan sisällä he löytävät kimaltelevia kristalleja, jotka valaisevat ympäristön ja paljastavat salaisuuksia, joita he eivät osanneet odottaa. He löytävät piilotetun kammion, jossa on muinaista aarretta, ja ystävät valmistautuvat avaamaan aarrekirstun heidän sydämensä hakkaavat innostuksesta. Aarrekirstun avautuessa ystävät juhlivat löytöään, heidän ilonsa täyttää luolan henkeä salpaava kauneus. Ystävät tutkivat aarteitaan innokkaasti ja aurinko laskee metsän yllä luoden maagista valoa heidän ympärilleen. He kävelevät ulos luolasta onnellisina, jakavat seikkailun ilot ja tulevat ystäviksi aarre heidän mukanaan.